Lapset, tulkaa syömään jäätelöä. Joo. Joo, kiva. No, eka sinulle. Tule hakemaan. Kiitti. Nam, nam, nam. Menen syömään tuonne pöydän ääreen. Mene vaan. Sinulle. Ja vielä sinulle. Kiitos. Jääkarhu. Mä en muista sun. Hei sinä tyttö. Aina. Niin, mä en muista sun nimeä, mutta voidaanko siirtää toi koju tosta pois? Okei. Hei, mennään lasketteluun. Joo, mä käyn hakemaan lasketteluväli. Okei. No, minun täytyy lähteä tästä. Lasketteluväline tulee. Heippa. Heippa. No niin, asteet. Valitkaa omat lasketteluvälineet. Minä otan pulkan. Minä otan renkaan. No niin, nyt lasketellaan. Ihaa. Ui, oh no. Oi, sattuuko? Voi ei. Mitä käy? Se selviää seuraavassa luukussa, eli joulukuun toisena päivänä. Nähdään.